Mitäs Pepillä on asiaa? Mun ulkovaatteet on kadonnut ja mä en voi mennä Välkälle. No mennäänpäs etsimään niitä. No missä sinun naulakkosi on? No tästä se on, eikä tässä mun mielestä ainakaan mun takkia näy. Opettaja, mulla on asiaa. Mä näin, että Peppi piilotti hänen omat vaatteensa tonne nurkan taakse. Ja siksi hän ei tullut Välkälle. Peppi, tästä onkin mentävä kertomaan rehtorille. Tiedätkö, että välitunnilla täytyisi olla ulkona? En anna sinulle jälki-istuntoa, mutta laitan Vilmaan merkinnän. En pölhöile enää. Mikä maa alkaa teillä? Turkki. Ei mikä Pohjoismaa? A. Tanska. Oikein. Kuinka monta ihmistä Pohjoismaissa asuu? Noin 27 miljoonaa ihmistä. Oikein. Minkä maan lippu tämä on? Olisiko se Islannin, ei kun Suomen? Oikein. Tiesittekö, että olen Ruotsin kuningas Karle 16 Kustaa ja tässä on vaimoni Silvia? Mikä on Norjan pääkaupunki? Oslo. Oikein. Mikä on Islannin jäätikön nimi? Vatnajökull. Oikein. Islanti, Tanska. Ruotsi. Norja. Suomi! Seitsemän, 8, 9, 10. Tullaan! Ja seuraavaksi pelataan rosvo ja poliisi. Ensiksi valitaan poliisi. Poliisi laskee 50 ja samaan aikaan muut juoksee piiloon. Sitten kun poliisi on laskenut 50, se lähtee etsimään niitä muita. Sitten jos se vaikka löytää yhden, niin se yrittää saada sen kiinni. Se lähtee juoksemaan pakoon. Sitten kun se saa sen kiinni, se vie sen vankilaan ja sitten pystyy pelastamaan niin, että koskettaa toista. Nyt rosvot lähti piiloon. Koska mä oon poliisi, mä lasken 10 ja sitten mä lähden niitten perään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.